Moi. Moi moi. Tervetuloa. Hei hei. Mukavaa perjantai-iltaa. Moi moi. Pieni hetki, mä tarkistan. Olikohan meillä nyt oikein päin. Moi. Moi Hussein. Hei. Manju, moikka, tervetuloa. Mitä kuuluu? Moi. Katit, moi, tervetuloa. Mitä kuuluu? Hei, hei. Nyt on perjantai-ilta. Mun kello on 8. Ehkä sulla myöskin. Tervetuloa. Moi moi. Me tänään harjoitellaan vähän erilaisia tervehdyksiä ja mitä sä voit sanoa, jos on joku juhlapäivä. Sä voit myös ehdottaa jotakin, jos haluat tietää esimerkiksi on joku juhla tai joku tilaisuus ja sä haluat tietää jonkun kivan fraasin. Moi, tervetuloa. No, tää voi olla monelle ihan selvä ja tuttu, mutta aina ensin normaalisti kysytään, että moi, mitä kuuluu? Kerro, mitä sulle kuuluu. Mulle kuuluu hyvää. Entä sulle, mitä sulle kuuluu? Mitä sulle kuuluu? Mulle kuuluu hyvää. Sä voit vastata kiitos hyvää. Eli jos kysymys on mitä kuuluu, niin sit sä vastaat kiitos, hyvää. Okei, Natalie, kaikki sujuu hyvin. Joo. Näkyykö nämä mun laput oikein päin? Näkyykö teksti oikein päin? Voit kommentoida. Jos mä kysyn sulta, että mitä kuuluu ja ei oo niin kauhean hyvä päivä, niin mitä sä vastaat? Kiitos. Kiitos samoin. Mukavaa viikonloppua. Jos ei ole niin kauhean hyvä päivä, niin voi sanoa, eipä erikoista. Normaali viikonloppu, ei erikoista. Ja suomeksi voi ihan hyvin sanoa myöskin, jos ei ole hyvä päivä, niin voi sanoa, että no ei oikein hyvää. Nyt ei, kaikki ei mene ihan hyvin. Raset, kiva kuulla, että hyvää kuuluu. Entäs muille, mitä sulle kuuluu tänään? Kun mä kysyn, mitä kuuluu? Joo. Kun mä kysyn, että mitä kuuluu, niin sä vastaat siihen hyvää. Mutta jos sä kysyt, että miten menee, niin miten sä siihen vastaat? Okei. Siellä jotakin väsyttää. No, muakin kyllä vähän väsyttää. Nyt on perjantai ja on ollut pitkä viikko. Miten vastaat tähän kysymykseen? Miten menee? Okei, sulla menee nopeasti. Hyvin. Joo, kyllä. Hyvin. Tai sit jos ei mene hyvin, niin sit voi mennä. Okei, no siellä menee jollakin huonosti. Ei kurjuutta kummemmin. Se on sellainen ehkä välimuoto. Sukirlis, moi.
Tervetuloa liveen. Tervetuloa. Mitä kuuluu? Hyvä. Entä sinulle? Kiitos. Ihan hyvää. Oli tosi kiireinen viikko, mutta nyt on perjantai-ilta. Se on aina mukavaa. No. Moi kaikki. Treenataan vähän erilaisia tervehdyksiä. Ja nyt, jos meillä on vuoden ajat, eri vuoden ajat, niin mitä sä, Sugerlis, mitä sä sanot, jos on esimerkiksi on kesä ja vaikka on mukava kesäaika, niin mitä sä voit sanoa kaverille? Ei. Sanot sä jotain hyvää? Mitä voit sanoa? Hyvää. Voi sanoa hyvää kesää. Hyvää kesää. Voi olla. Vuoden aika, että talvi. Joo, no nyt on talvi ja aika pian meillä on esimerkiksi on joulukuussa vähän juhlia. Tiedätkö, mikä juhla on joulukuussa? Mä en odin. Tulee ainakin joulu. Mitä sä sanot, jos on joulu? Joo. Mitä sä puhut? Englanti ja vähän suomi. Joo. Mut jos on joulu, niin mitä sä sanot kaverille? Sanotko hyvää? Okei, siellä. Hyvää joulua. Hyvää joulua, joo. Ja chatissa tulikin monet. Hyvää joulua. Jos on kesä, heinä, elokuu, voi sanoa hyvää kesää. Sitten jos on joulu, hyvää joulua. Joo, voi olla näin. Hyvää ja rauhallista joulua. Jos on kesä, voi sanoa hyvää kesää. Okay. Meillä on itsenäisyyspäivä on pian joulukuun alussa. Itsenäisyyspäivä? Joo, tiedätkö? Joulukuussa. Joo. Mitä sä voit sanoa? Hyvää itsenäisyyspäivä. Joo. Hyvää itsenäisyyspäivää, kyllä. Raset, moi. Moi, miten menee? Tervetuloa. Kiitos. Miten menee? Entä sulla? Hyvä, kiitoksia. No, missä kaupungissa sä olet? Mä asun Jyväskylässä. Okei, joo. Keskustelmissa mä asun täällä, kyllä. Joo. Onko Jyväskylässä lunta? On jo kyllä, eli pari päivää sitten eli lunta satelinta kyllä. No niin, joo. Parsia, hyvää itsenäisyyspäivää. Sä vastaat, se on ihan juuri näin voi sanoa. Eri kuukausi aina on vähän eri juhla ja normaalisti se on aika helppo, voi sanoa hyvää joulua, hyvää itsenäisyyspäivää. No, meillä on myös muita juhlia. Mä katson täältä juhlapyhäkalenterista, että mitä juhlia meillä olisi tammikuussa. Tammikuu on ehkä vähän hiljainen juhlakuukausi, mutta kun vuosi vaihtuu, on vuosi 24 vaihtuu 25 ensi vuonna, niin mitä sä sanot, kun on uusi vuosi? Tulee 2025 vuosi. Mitä puhut? Hyvää. Manju, tervetuloa mukaan. Kiitos, moi. Moi. Mitä sulle kuuluu? Hyvä, kiitos. Entä sulle? Kiitos, hyvää kuuluu. Hyvää kuuluu. Mitä Manju sanot, kun on uusi vuosi? On uusi
Hyvää uuden päivää. Onko? Joo. Hyvää uutta vuotta, voit sanoa. Okei. Okay. Hyvää uutta vuotta. Hyvää uutta vuotta. Joo. I love Natsat, sä kirjoitat sen just oikein. Joo, Natali, hyvää alkanutta. Siitä voi jättää ton ja-sanan pois. Hyvää alkanutta vuotta. Hyvää alkanutta uutta vuotta. Se voisi olla ihan hyvä. Tai Mustafa, hyvää uutta vuotta. Joo. Joo, kiitos. Kyllä, joo. Kiitos fraaseista. No, mitäs juhlia, tiedättekö te lisää isoja juhlia Suomessa? Mulla on tässä nämä kuukaudet. Tumman sininen on talvi. Talvella, onko talvella vielä juhlia? Uusi vuosi on ensimmäinen juhla. Kyllä on. Onko muita juhlia talvella? On ja. Kevätjuhla. Ei kevätjuhla. Joo, se onkin hyvä. Jos koulussa on kevätjuhla, niin mitä sanot lapselle? Lapsen koulu loppuu ja hän saa sen sertifikaatin, todistuksen. Mitä sä sanot? Hänellä ehkä alkaa kesäloma. Mitä voit sanoa? Hän on iloinen. Sä voit sanoa, että paljon onnea, onneksi olkoon. Tai sit sä voit sanoa, että hyvää kesälomaa, hyvää lomaa. Mut. Jos meillä on kevät, tämä vaalean sininen, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, siellä on lisää juhlia, esimerkiksi pääsiäinen. Pääsiäinen on keväällä. Mitä voit sanoa, jos on pääsiäinen? Joo, Natalin. Hyvää pääsiäistä. Kyllä, kiitos. Sieltä tulee chatista vastaukset. Voittekin seurata chattia, koska siellä tulee oikeat fraasit. Hyvää pääsiäistä. No sitten on vappu. Vappu. Mitä voit sanoa? Vappu on 1.5., 1. toukokuuta. Siellä on user 79940. Moikka, tervetuloa mukaan. Mikä sun nimi on? Kyllä, Essi. Hauskaa vappua. Hauskaa vappua. Tai hyvää vappua. Joo, voi sanoa myös vain moi, mutta normaalisti se on joku fraasi. Okei, okay. No katsotaas. Mitä sanot, kun joku ihminen tulee sun kotiin? Mitä puhut, kun joku ihminen tulee sinun kotiin visiitille? Hän tulee sinun kotiin kylään. Tiedätkö? Mä näen, siellä on I love Natsa. Mikä sun nimi on? Haluatko vastata? Millä nimi? Santos. Moi. Moi Santos. Moi. Sumaya. Jos ihminen tulee sinun kotiin, sinä tarjoat hänelle kahvia. Mitä sä sanot? Mä sanoin tervetuloa. Kyllä, sä sanot tervetuloa. Sanotko vielä jotain? Mitä vielä sanot? Mitä voit sanoa?
Hauska tapata. Okei, joo, hauska tavata, kiva nähdä. Tai sit voi sanoa, että tule sisään. Tule sisään. Aha, joo, kyllä. Moi kaikki. Joo, hyvä, moi moi. Joo, käy sisään. Tule joo. Sisään. Joo. Tervetuloa voi sanoa, kyllä, tule sisään. Joo. Kiva, kiva nähdä. Kiva nähdä, ihana nähdä. Tosi joo, kiva joo. Nähdä. Kiva, kun tulit. Kyllä. Hyvä. Joo. No, mitäs sitten, jos on joku sellainen tilanne, että kaikki ei mene hyvin, on joku probleema? Voi olla, että joku ymmärtää väärin, sinä puhut jotakin, mikä ei ole kiva toiselle ihmiselle. Mitä sinä voit sanoa? Uudestaan. Paha kieltä. Mitä voit sanoa, jos ei paha ole... Paha kieltä. Katsotaan. No joo, Alisa, voi voi, voi sanoa, kyllä, ei mitään hätää, joo. Mitä vielä voi sanoa? Voi ei. Paha, kyllä, olen pahoillani, joo. Harmi juttu, kyllä. Olen pahoillani, älä huoli. Älä huoli. Älä huoli, joo. Ja jos puhut pahasti tai teet jotakin pahasti, niin aina voi sanoa anteeksi. Anteeksi. En mä tarkoittanut sitä, anteeksi. Joo. Tai sitten voi sanoa esimerkiksi, mä oon tosi pahoillani. Mä oon tosi pahoillani, anteeksi. Mä oon niin pahoillani. Voi ei. En tarkoittanut mitään pahaa. Mitäs jos joku sanoo sinulle kiitos? Mitä vastaat? Okei, eipä kestä. Mitä vielä voi sanoa? Kiitos samoin. No niin, voi sanoa vaan kiitos. Kiitos, kiitos. Voi olla myös vastaus. Joo. Mitä vielä voi sanoa? Kiitos samoin. Joo, ole hyvä. Ole hyvä, kyllä. Voi sanoa, ole hyvä. Tai sitten mulla on vielä tällä, jos joku sanoo sulle kiitos, sä olet auttanut kaveria ja hän sanoo kiitos, niin sä voit sanoa myös eipä kestä. Mm-hmm. Eipä kestä. Se on ok. Eipä kestä. Joo. Hyvä. Mitäs vielä? Meillä on eri vuorokauden aika. Vuorokausi on 24 tuntia. Mitä sä sanot aamulla? Mitä puhut aamulla? Siellä on ainakin Omons paikalla. Omons, haluatko? Joo, aamulla herran sanoen hyvää huomenta. Kyllä. Hyvää huomenta. Joo. Joo. Ja vain huomenta siellä moni sanoo. Huomenta, huomenta. Kyllä. Joo. Kiitos. Entäs mitä sanot? No, meillä on myös aamupäivä. Aamupäivällä voi ehkä sanoa myös huomenta, mutta sitten kun kello on 12, niin mitä sit voi sanoa? Hyvää päivää. Päivää. Päivää, kyllä. Joo, hyvää päivää. Siellä joku sanoi, että hyvää päivän jatkoa. Niin hyvää iltaa. Että hei, okei. Okay. Joo, illalla. Illalla hyvää iltaa. Joo. Nyt voi sanoa hyvää iltaa. Mitäs kun menet nukkumaan yöllä? Hyvää iltaa. Hyvää yötä. Mitä vielä voi sanoa? Hyvää yötä. Nukkutko? Hyvää yötä.
Nuku hyvin, kyllä, hyvää yötä, nuku hyvin. Mikäs olisi? Sweet dreams. Mitä vielä voit sanoa? Hyvää yötä, nuku hyvin. Hyvää iltaa. No niin, moi moi. Joo, kauniita unia. Kiitos. Kauniita unia. Joo, kyllä. Nähdään huomenna. No niin, joo, joo. Ja lapselle voi sanoa, että nukun nyt, aamulla. Kyllä, hyvä. Mulla on tässä vielä tekstinä, jos haluat katsoa, mutta tuolla chatissa tuli. Eli aamulla, huomenna. Mitä sanot aamulla? Joo, mitä sanot aamulla? Mitä sanot päivällä? Päivää. Ja mitä sanot illalla? Iltaa. Mitä sanot illalla? Iltaa. Hyvää iltaa. Ja te sanoittekin kaikki variantit siellä näistä, että mitä sanot nukkumaan. Hyvää uutta, nukkuu huvan, kauniita unia. Nyt hyvin. Kyllä. Kauniita. Kauniita unia. Joo. Joo. Ja siellä tuli tosi paljon lisää variantteja chateissa. Kiitos paljon. Trepp, jotkut sanoo öitä. Siinä kääntyy vokaalit ylös alaisin. Sanoo öitä. No hei, mitä sanos, jos kaverilla on syntymäpäivä? Paljon onnea. Okei, paljon onnea, kyllä. Mitäs vielä? Hyvä syntymäpäivä. Joo. Entä jos kaveri... Mitä sanot, kun kahvilla on syntymäpäivä? Joo. Rananje, tiedätkö, mitä puhut? Jos kaveri... hän täyttää esimerkiksi 30 vuotta. Mitä voit sanoa? Paljon onnea. Numero syntymäpäivä. Esimerkiksi mä näytän täällä, jos on vaikka 10 vuotta vanha lapsi, niin voi sanoa, että paljon onnea. Paljon onnea 10-vuotiaalle. Joo, 10-vuotiaalle tai voi olla 30-vuotiaalle. Se on aika tavallinen. Tai sitten voi sanoa hyvää synttäriä. Hyvää synttärillä. Mitä Hyvää synttäriä. Joo, ja te sanoittekin tämän monta kertaa. Paljon onnea. Paljon onnea. Paljon onnea. Sitten voi sanoa tällainen variantti. Onnittelut. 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 Olisiko vielä variantteja? Jello, tiedätkö sinä? Onko, mitä sanot sun kaverilla syntymäpäivä? Paljon onnea. Paljon onnea on aina hyvä, se sopii. Entäs, kukas haluaa kokeilla? Onnittelut. Onnittelut, joo. Onnittelut on hyvä. Onko tämä tuttu? Onneksi olkoon. Synttärit. Joo. Onneksi. Joo. Synttärit on syntymäpäivä, niin jos haluat sanoa hyvää synttäriä. Hyvää synttämää.
Hyvää synttäri. Synttävä päivä, joo. Kyllä. Joo. On monta erilaista tapaa sanoa. Okay. Otetaan vielä yksi tärkeä. Mitä sä sanot, jos sä rakastat jotakin? Ystävää tai sun puolisoa, miestä, vaimoa, lasta? Mitä sä minä sanot? Minä rakastan sinua. Minä rakastan sinua, kyllä. Se on aina hyvä. Kyllä, olet rakas. Joo, se on hyvä, ihana. Minä tykkään. Tykkään sinusta, joo. Mä tykkään. Minä pidän. Mä pidän susta. Oikea? Joo, sun täytyy sanoa. Mä voin kirjoittaa sen kokonaan tänne. Kirjoitetaan. Mä pidän susta. Laitetaan näin. Niin, mä pidän susta. Mä pidän susta, mä pidän susta. Mä pidän susta, mä pidän sinusta. Pitkä versio. Mitä tarkoittaa siis tuo? Susta, se on sama kuin sinä. Sinusta. Kiitos. Susta, se on sama. Joo, ymmärrän sinua. Joo. Family Finn, okei. Sä voit sanoa, mä pidän jäätelöstä, mutta nyt mä haluan lisää fraaseja, mitä sä sanot, kun sä rakastat toista ihmistä. Mitä minä rakastan jäätelöä. Voi puhua. Voi sanoa, että... Kesällä. Oot rakas. Joo. Voi sanoa, oot rakas. Tämä tarkoittaa, sinä olet rakas. Oot rakas. Oot ihana. Tai, no tämä on tuttu. Rakastan sua. Rakastan sua. Natalin, minä olen ihastunut sinuun, voi sanoa, mutta siinä täytyy olla se olla-verbi myös. Minä olen ihastunut sinuun. Minä rakastan paljon, kyllä. Mun rakkaus, okei. Joo, voi sanoa näinkin. Oot ihana, oot rakas, hyvä Sumitra. Sieltä tulee toi muru-sana. Otetaan se näin. Oot mun muru. Sä oot mun muru. Kyllä, se on hyvä. Ja sit mulla on, toi ehkä oli jo. Oot rakas mulle. Paljon versioita, mitä voit sanoa. Se on hyvä tietää. Se on tärkeä asia. Muistaa sanoa aina kaverille. Tosi hyvä. Joo, kultaseni. Muru on, jos sulla on leipä ja siinä on semmoinen pieni muru, niin se on konkreettisesti. Mutta jos sä rakastat toista ihmistä, niin suomeksi ei tavallisesti sanota dear, vaan sanotaan esimerkiksi muru. Se voi olla, sä oot mun muru, sä olet mun rakas. Kulta voi sanoa, kulta. Se on niin kuin golden person, se on niin kuin kulta ja rakas. Olet minun, joo, sitten siinä on semmoinen, minä omistan sinut. Kulta, se on hyvä. Joo. Hei, kiitos paljon. Me tehtiin paljon. Kulta. Joo, te olette kultia myös. Eille. Hei, mulla on vielä täällä pari. Jos on uusi koti, mitä sä puhut? Okei, Jaman. Kulta tai muru tarkoittaa, se muru tarkoittaa, jos me puhutaan, että olet rakas minulle, niin se tarkoittaa samaa kuin dear. Mutta se on vaan semmoinen sana, mitä voi sanoa ihmiselle,
josta pitää tosi paljon. Joo, mutta ystävä, ei kun anteeksi, uusi koti ensin. Muru on myös nimi. Joo, se on aika harvinainen nimi, mutta on nimi myös. Joo. Jos ystävä muuttaa uuteen kotiin, mitä sä sanot? Hyvä idea, Fitsum. Me voidaan treenata joku kerta enemmänkin päivämääriä. Joo, onnea uuteen kotiin on aika tavallinen. Onnea uuteen kotiin. Ja juhlan nimi on Tupaan tuliaiset, kyllä. Joo. Ja sit on vielä, ystävä menee naimisiin, mitä sä sanot? Miten voit onnitella, jos joku menee naimisiin? Paljon, paljon onnea. Sitten voi olla ehkä joku runo myöskin. Paljon rakkautta teille. Joo, se on hyvä. Onnea paljon sulle. Kyllä. Onnea loppuelämän ajalle. Paljon onnea. Nyt on perjantai-ilta. Nyt on melkein viikonloppu. Ja mitä sanot, kun nyt lähdemme tästä, niin mitä voisit sanoa? Joo, Biruk, onnea hääparille, se oli hyvä. Joo. Nyt kun lähdetään ja nyt on perjantai, huomenna on lauantai, sitten on sunnuntai. Kyllä, hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua. Kaksi äätä. Hyvää. Jos kirjoitat, niin kirjoita hyvää viikonloppua. Hyvää viikonloppua sinulle. Ja sitten voi olla, nähdään ensi viikolla. Nähdään huomenna. Moi moi. Nähdään pian. Heippa. Hei hei. Hyvää viikonloppua. Moi moi. Nähdään. Kiitos teille, kun olitte mukana. Oli tosi mukava jutella teidän kanssa.